kautta ja hypätään niistä sitten vähän omiin muistoihin ja sitä kautta vähän erilainen tarina kuin se ykkösosa. Suomessa tehdään liian vähän hyviä jatko-osia, joten nyt oli sellaisen paikka. No juuri näin, ja tämähän on ihan myös itsenäinenkin kirja, että vaikka ei ole sitä ensimmäistä lukenut, niin silti kyydissä varmaan pysyy, vaikka vauhtia riittää. Mutta Jari-Matti, tässä kirjassa tosiaan kerrotaan paljon tästä sun taalipäällikkyydestä, niin kerrotko vähän sitä, se oli vuonna 2021, kun astuit siihen toimeen, niin miltä se tuntui aloittaa tallipäällikön tehtävät? Nyt kävi näin, että hän teki virheen ajo ulos, niin mä sanoin sitten Osierille, että no, kuule, mä en voi paljon sanoa, mä oon itse niin paljon ajanut ulos, että mä en voi sanoa sulle tässä tilanteessa yhtään mitään, että näitä vaan sattuu, mä voin todeta, mutta se oli niinku hauska tilanne silloin, että tavallaan kaverista, jonka kanssa laittoi yhdessä, niin mä olin tavallaan hänen esimiehensä ja kyllähän se niinku jännittävät olla ensimmäisissä kisoissa, koska aina vähän jännittää se, että miten ihmiset suhtautuu ja kun satuu ensin tallikaveri ja sitten tavallaan olisit heidän esimies, niin miten he sen ottaa, mutta tosi hyvin ja se lähti aika kivasti heti sitten niin löytyi ne oikeat raiteet, sitten niin kuin, sanotaan, että semmoinen 2-3 kilpailua siinä meni, mutta sitten löytyi. Kankkunen ja Grönholm on sellaisia Jari-Matin omia ehkä idoleita sieltä nuoruusvuosilta ja sellaisia, varsinkin tietenkin nyt kun Kankkusen kanssa saa tehdä yhteistyötä, niin on vahva henkilö siellä taustalla. Kalle Rovanperä pääsee tietenkin ääneen myös nuorena kuskina ja sitten Jari-Matin sydäntä lähellä on tietenkin naiskartturi Janni Hussi ja Enni Mälkönen, joiden kanssa Jari-Matti on ajanut, niin iso luku on myös annettu ja ääni naiskarttureille kirjassa. Juuri näin. No hei, mennäänkö sitten vähän Japaniin? Niin Jari-Matti, sulla on läheiset suhteet tonne Toyotan omistajiin, niin mitä se tarkoittaa käytännössä? Käyt sä usein siellä? Ilman tietysti Toyotaa ei olisi minunkaan työtä. Kiitos heille ja mä oon oppinut japanilaista kulttuuria ja arvostan kyllä kovasti sitä, että miten he tekevät asioita. Heillä on erilainen tapa, ehkä vähän erilainen tapa toimia, mutta ilman Akio Toyodaa, niin kyllähän tämä meidän koko ralliprojekti olisi hyvin erinäköinen. Että kyllä se kiitos Akion, että hän on pistänyt siihen eteenpäin tätä. Ja se, mikä on niinku kulttuurillisesti ja ajatusmallisesti vähän erilainen Toyotalla on se, että meillä on tämä GR Yaris ja meillä on nämä GR-autot, niin me halutaan oppia rallista ja tuoda ne ajatukset siviiliautoihin ja tarjota niitä elämyksiä kaikille autoilijoille. Se suoraan selvä. Se on hyvin tietenkin, niin kuin huomaa, että Jari-Matin kanssa ei kovin pitkään, mutta pääse kävelemään täällä, kun kaikki haluaa ottaa kuvia ja Jari-Matilla on kyllä aina kaikille aikaa. Että varmaan sellainen lämmin ja sympaattinen olennus, mikä sitten japanilaisen paneeliin. No hei, nyt kun ollaan täällä Jyväskylässä, eikä Akropolis-rallissa, vaikka sään mukaan voisi niin luulla, niin kerrotko Jari-Matti, että mikä merkitys tällä Jyväskylän rallilla on sulle? Että on nyt sun 20. kerta ja 40-vuotis juhlaralli. Tässä kyseisellä lavalla taisin 18-vuotiaana olla 2003 vuonna. Intoa täynnä ja jännitti aivan älyttömästi ja ralliura vielä edessä, mutta hirveä palo ajaa kotikisa. Ja se vaan on jännä, että me tullaan Jyväskylän MM-ralliin, niin tuntuu, että se jännitys on aina päällä. Että tää on semmoinen kilpailu, minkä jokainen suomalainen rallikuljettaja haluaa voittaa. Tää on parhaiten järjestetty kilpailu MM-tasolla ja voi sanoa, että niinku se fiiliksen puolesta myös niinku parhaita kilpailuja, että kyllä tämä on niinku, voi nostaa niinku monessa suhteessa ykköseksi ja se tietysti tekee vielä sen, että iso halu aina olla mukana.